raideopasti, niin ne voi tulla ryppäänä monta pelejä. Joo, niin voi. Kouvolassa on viheliä, niin siis lajittelurataa ihan ajetaan siis kilometrin raidetta, sitten se on raideopasti ja sitten heti seuraava vaihteen jälkeen ja sitten takaisin. Joo, no mä tuon tätä vanhaa. No oli ollut silti vielä tavallista silti nommasta. Onko se ihan hyväkin näköisiä? Siellä on sitä jää alolla. Tuossa on onneksi suuntanko oli tuossa punaisessa. Joo, on hyvä, että on. Tosi hätää just tuolla, että se ei heti näe sitä. Tämähän on nyt tyhjentynyt kesäkuuta tämä heti laitettu. Niin joo. Entinen lasku. Tämä oli lajittelu, nyt siirrytään tavarapuolelle. Se on ihan mielenkiintoisia tämmöiset. Onko tässä muuten vaihteet samassa? On. Kakkonen on täällä, ei kun tällä vaihteet. Okei, vähän niinku puoliautomaatti. Niin, on sähköisesti ohjattu vaihteet. Joo. Se on nestekyntimoottori perässä sitten, niin se katkaisee reon suuntaan. Aivan joo, mä kuuntelin just kun tulee, kun vaihtaa selkeästi vaihteet. Onko teillä kaikilla niinku? Joo, on. Joo, niin. Hyvä. Tuolla taitaa kyllä olla mennä se lähtöpuolella avaa. Mä laitan tästä valmiiksi niin lähtövalmiuksen Riihimäki tavara tossa. Hyväksytty. Se on eri kaupunkoja. Vaihilaatikko on käytössä niinku DSG. Miten se on? Esiasti. Joo, joo niin, ajan 3506. 3506. Se on Pilstoni. Joo. Mutta se sama mikä on sitten kaikki linja-autota, mitä on se pikkuketti. Onko se? Mikä moottori tässä? Joku semmoinen vähän linja-automainen moottori. Tässä on suora 8. Suora 8. Joo, noin 12 litraa on tilastus. Joo. 180 hevosvoimaa Valvetin tekemä. Scanian lisenssi. Aivan. Vai onko se selventää muuten, että on vältetty lisenssimaksut? Niin, siellä ei ihan ole tosiaan samanlaisia. Se on Valmet Linnavuori-moottori. Niin. Pienillä muutoksilla. Sen verran suurille, että oma tekee. Niin. No niin, se Siinä ajaa 3507 Joo, Valvetin. ajan 3507. Tämä oli se lähtöluvan antava tulossa. Nyt olemme sitten junaa. Joo, nyt muututtiin junaksi. Fiilis on ihan eri. Planeettavaihteisto. Tai vaihteet rakennetaan.
9 kovempaa muutenkaan saanut ajaa. Eli vaikka tuossa lukee kyljessä 115. No, tässä on, joo, tässä on varmaan ollut se vitosvaihde tuossa viimeisenä olevassa moottorivaunussa. Niissä kahdessa on ollut alun perin se vitosvaihe, mutta tässä ei ole koskaan ollut. Siinä on se merkintä vaan jätetty, vaikkei se niin kova ole koskaan ajettu. Aivan. Sitten siellä Seisoo tuolla. No niin, ajaa 3-5, odotaan. ajaa 3-5 ja se odotan ajattua on siellä vähän kyllä kaukana. Se on selvästi näkyy. Joo, kyllä se nyt on. No kyllä mä näen. Kyllä minäkin nyt näen. Mulla aina terveystarkastuksessa sanoo se lääkäri, että haukan katse. Joo, eikö se tuossa oli... Siinä vaihdetaan puolta tosiaan. Itse kävin värinäkötarkastuksessa, niin sanoin lääkärille, että mä en kyllä nyt näe mikä numero tossa on. Sitten kysyin vielä pariinkin, että onko nyt niin? Joo. Se koitti vielä sillä lailla, että eikö mä sanomaan jotain. Se on se Isiharan testi. Osassa niistä ei ole mitään numeroa, vaan se on sotku. Tämä on vieläkin vähän kaukana tämä penkki. Voisi olla ton verran lähettä. No sitähän pystyy, kun sitä tästä... No, mutta se oli jotenkin niin, että sitä pitää jonkun tuolta oikein työntää, eikä tässä nyt ajaisi oikein liikkeelle. No onneksi se Tämä on vähän kaukana olla tässä. Kyllä siinä oli eilen jo puhetta, että pitää nyt ei kääntöä meillä talvea, jos kun sitä korjaamaan. No niin, tossa on viimeinen vaihe. Niin. Ajaudutaan. Siinä oli tosiaan tässä se sovittelu, kun se oli se Convolvo lähtö ja Valtteri oli lähdössä, niitähän piti vissiin tiedätkö,